Moro! Saatoitte jo arvata, että olemme taas matkalla retkelle. Varusteet vaan sen kasvaa, mutta tämähän on hyvää kuntoilua myös. Nyt on torstai-päivä. Mä päätin siirtää töitä vähän tuonnemmaksi. Onneksi näin tammikuussa on vähän armollisempaa tuolla töissä kuin esimerkiksi joulukuussa. Joten kun näin, että oli näin komea päivä, niin töissä vaan aamulla pistin koneet hommiin ja nappasin kameran mukaan ja lähdin takaisin kotiin ja valmistelin retkivermeet ja nyt on kello 11:30 ja olemme aloittaneet matkan kohti Viitasten perää. Viitasten perässä mä kävin kuvaamassa viime kesälläkin. Katsotaan kuinka löydetään samoja maisemia. Ja luvassa on myös jotain spesiaalia. Niin kuin tapana on. Ja kuunnelkaa se. Kyllä. Tänään linnut laulaa. Kuinka sattuikin, niin me saavuttiin täällä matkalla yhdelle kuvauspaikalle. Tää on tämmönen määrittelemätön kohta polkua täällä Hervantajärven suunnalla. Ja mä oon melko varma, että tässä kohtaa kuvattiin. Taisi olla kans aika talvinen. Jos en nyt ihan väärin muista, niin talvinen. Mä etsin sen pätkän teille, mä laitan sen tähän. Talvinen murhakohtaus. On aina iloisia semmoista. Se on tärkeää, että lapset harrastaa, eiks niin? On kyllä tosi inspiroiva tää talvinen metsäkin. Meinasin sanoa keväinen, mutta sanotaan nyt vielä talvinen, kun eletään helmikuun alkua vielä. Kuinka paljon täällä on kaiken näköistä, mihin voisi kameralla laittaa. Joo, ja ei siinä mitään tapahtuisi, mutta jotenkin miellyttää silmää kaikki tommonen kauneus. Hei, tästä me saavutaan Hervantajärvelle. Täällähän me käytiinkin jo aika lailla tässä samassa kohdassa, mutta nyt me jatketaankin tästä sitten eteenpäin. Kato, siellä se retkeilijä on. No, nythän meillä on hienot näkymät tänne Hervantajärvelle. Tervetuloa. Ai. Ja tosiaan me ollaan matkalla Viitasten perälle. Ja Viitasten perä on tuolla ihan Hervantajärven eteläkärjessä. Se on semmoinen laavupaikka. Laavupaikka, missä on nyt muutaman vuoden ollut sellainen hieno laavu. Ja mä ihan varuilta otin nyt oikein makkaratkin mukaan. Ja katsotaan, jos pääsis vaikka makkaraa valkeille. Tässä voisi kyllä oikeasti luistella ja jollain retkiluistimilla. Kierretään kameralla tommonen pieni ympyrä, niin näette vähän maisemaa. On tällä samalla kun kävelee, niin ehkä vähän haastavaa
operoida mitenkään kauhean smoothisti. Siellä on se sama Hervanjärven uimaranta, mistä oli puhetta jo viime kerralla. Ja siellä se retkeilijä taas on. Tullaan vähän lähemmäs retkeilijää. Kuuluuko helikopterin pörinä sinne asti? Se vetäisi meidän ohi nyt. Katsotaan, jos se menisi meitä vastaan tonne. Niin. Vähän kauemmas, ettei toi pörinä tuu tähän suotteen. Ettekä te tänne oo mua tullut kattoon kuitenkaan. Näillä rannoilla me jossain nuorena, taisi olla toi Niemenkärki just mikä tuossa edessä on. Käydään katsomassa sitä. Tossa on Niemenkärki. Siinä me käytiin kalastelemassa joskus teininä porukalle. On mukavia kesäisiä iltoja. Vähän makkaraa ja en muista oliko vähän oluttakin. Joskus joku lainasi jotain pelastusvenettä tuolta, kun ei jaksanut kävellä mettän kautta. Tuttuja maastoja siis jo kaukaa. Nyt otettiin vähän korkeutta. Käännetään vähän alaspäin. Mä kerron teille yhden salaisen paikan. Nimittäin joo, mä lennättelen vähän. On niin kaunis päivä. Tässä on tämmöistä rantaa, niin tässä on paljon lumpeita kesällä. Siinä on hyvä haukipaikka. Kannattaa käydä täällä päin kyllä kalassa sitten. Nyt kiidetään eteenpäin. Siitä taisi olla viimeksi puhetta. Hervanjärvi on aika iso järvi. Täällä on tosi paljon ihan yksityisiä mökkejä, mutta paljon on myös tommoista ihan rantaviivaa, missä ei ole mitään. Ja se on ihan mukavaa. Nyt piti taas jää vähän ääntä. Taivaalla näkyy kuu. Haluatteko oppia jotain? Katsotaan, saadaanko me täällä näkymään kuu. Tuolla se on, mutta se on tosi himmeä. Katsotaan, mä en tiedä tästä näytöltä, sitä ei oikein näe, mutta ja se siellä on. Ja se on vähän toinen
P-kirjaimen muotoinen nyt, kun se on puolikas. Ja osaatteko sanoa, onko se, pieneneekö se vai kasvaako se? Jos se on P-kirjaimen muotoinen, niin silloinhan tietysti Q kasvaa. Eiks niin? P niinku kasvaa. Joku joskus opetti, että P niinku pienenee, paitsi että Q kusettaa aina. No ehkä se ei ole semmonen sääntö, mitä voi lapsille heti opettaa, mutta ehkä te muistatte sen tästä. Jaha, tullaan vähän alaspäin ja suunnataan tonne päin, niin tullaan alaspäin. Kohta saattaa retkeilijä taas täällä näkyä ruudulla. Siellähän hän menee. No niin. Katsotaan minkälainen ohiajo me saadaan tästä kuvailtua. Hello YouTube! On se aika veikeä vekoti. Kuten jäljistä näkyy, täällä on muitakin porukkaa käynyt. Mä veikkaan, että nämä jäljet johtaa kyllä sinne Viitasten perälle, koska se on aika suosittu retkeilypaikka. Se on varsinkin, siis paljon näkee opiskelijoita siellä. Ulkomaisia opiskelijoita on melkein joka kerta nähnyt siellä, kun on käynyt. Täällä järven päällä on mukavan turvallista lennättää, kun täällä ei paljon muita ihmisiä ole ja täällä on vähemmän asioita, mihin se voi törmätä. Ja joo, varmaan kaikki ajattelee samaa kysymystä, että onko mä ikinä lennättänyt dronea puuhun, niin kyllä mä oon. Rikki meni. Sain sitä vähän korjailtua, mutta kyllä se aika lailla varaosiksi meni sitten. Täältä alkaa toi näkyy jo noin kalliot tuolla päädyssä. Siellä on Viitasten perä. Katsotaan, mennäänpäs vähän lähemmäs kattoon. Jaha, nyt kamera valittaa, että alkaa olla akku lopussa. Joten ehkä teemme niin, että laskemme kameran tähän ja sitten tulemme alas. Vaihdetaan akku ja sitten lennetään tonne Viitasten perälle. Hyvä. No niin. Ei, tässä on hyvä esitellä kävin tänään ostamassa siinä työreissulla tämmöiset nastakengät, kun viimeksi kun lähdin liukastelemaan, niin kamera selässä ja muuta, niin ajattelin, että tulee kallis liukastuminen, jos mä kaadun täällä
jossain keskellä mettää. Nyt ei kaadut. No niin, akku vaihdettu. Juomatauko. Pro tip retkelle veden ottamiseen. Vesi on ensinnäkin aika tärkeää. Se on varmaan yleisin asia, mikä multa unohtuu. Mutta kun ottaa vettä tämmöiselle talviselle retkelle varsinkin, ja kyllä kesäisellekin, niin ei kannata ottaa ihan jääkylmää. Ja semmonen järkevä määrä. Tässä nyt parin tunnin reissulle, niin mä laskin, että mulle on sopiva määrä tommonen 0,5 litraa. Varmasti sitä kuluu enemmän, mutta mä juon sitten kotonakin vähän lisää. Jes. Eiköhän me lähdetä eteenpäin. Lennetään tonne Viitasten perälle päin. Ja ihaillaan noita kallioita. Me mennään tänään sinne ylöskin. Niin, katsotaan mitä näyttää. Joo, siellä näkyy. Nättiä. Nättiä maisemaa. Niin. Katsotaan, saadaanko taas tämä yksinäinen retkeilijä kuviin. Ainakin tarkkasilmäisimmät näkee. Tässäkin hommassa taas nämä mun kuvaushanskat on kyllä hyvät. Pystyy käsittelemään tätä ohjainta ja hanskat kädessä. Sillain, että kuitenkin pysyy lämpöisenä. Tuolla näyttäisi vähän olevan vielä vähän usvaa tuolla perällä. On Lahden perukoilla tai tuolla Viitasten perällä. Katsotaan näkyisikö se tuonne kameraan. Aamulla meinaan oli tosi tiheä usva. Tai sakea, niin kuin se sanotaan. Mutta vaikka kello on nyt about puolipäivä, niin tänne ei aurinko paista. Toi on niin matalalla toi aurinko vielä näin helmikuussa. Että nyt tässä joutuu varjossa kävelemään. Tässä huomaa, kuinka se aurinko jo vähän lämmittää kyllä. Mutta tuommoista kaunista kallionäkymää. Nättiä rantaviivaa.
Ja kyllä siellä ihan selvästi usvaa on. Mutta se varmaan näkyy, jos tullaan vähän alemmas. Niin, käännetäänpäs kameraa. Vaikea sanoa kyllä, näkyykö siellä usvaa tän ruudun perusteella. Silmilläni mä näen tuolla usvaa, tullaan vielä matalammalle. Niin, mennään katsomaan sitten. En tiedä näkyykö tossa. Kai sen on pakko vähän näkyä, kun mäkin sitä näen. Ei nää mun aurinkolasikkaan niin likaset. Noustaan vielä hetkeksi ylöspäin, niin nähdään miltä tää näyttää tää Viitasten perä. Eli tää on tämmönen lahti täällä Hervantajärven eteläpäässä ja täällä perukoilla on sitten se oikein grillipaikkakin. Ja katsotaan, onko siellä porukkaa. Viittitäänkö me mennä häiriköimään. Vai käydäänkö me vaan kääntymässä siinä ja suunnataan niille mun kuvauspaikoille, sillä siinä ihan siinä grillipaikalla ei ollut mitään kuvauspaikkaa suoranaisesti. Täällä me saavumme Viitastenperän laolle. Tervetuloa. Ja koska täällä laavulla ei ollut ketään, niin meidän tarvii tehdä vähän puita ensin. Täällä on onneksi tämmöinen puuvarasto. Täällä on valmiita klapeja, mutta kun me sytytetään nuotio, niin me halutaan vähän vielä pienempiä. Täällä on kirveski. Yleensä mulla on retkikirveskin mukana, mutta nyt oli niin paljon ton kopterinkin kanssa kannettavaa, että mä en ota kyllä mitään ylimääräistä nyt mukaan. Yes. Ai. Onpas kyllä vähän niinku ihmekin jopa, että täällä ei ole ketään muuta, kun on näin hieno keli. Katsotaan, mä haluaisin koivuklapia, mutta en semmoista, missä on oksankohtia. Tehdään vielä vähän pienempi tosta. Sytykkeitä.
Tiedättekö minkä takia tää kirves on kahleissa? Tällä on tapana öisin lähteä näin Hervannan metsiin etsimään uhreja. Tää se on vangittu sen takia tänne. No niin, tämä vielä. Noin. Sitten keräillään meidän saalis täältä. Täällä oli vähän kaarnaakin. Mitä tää nyt on? Niin just, täällä taas retkeilijä puhuu. Mä vien nää tonne grillipaikalle, niin jääkää te siksi aikaa ihmettelee siihen vaikka Hervantajärven maisemia, niin, taikka Viitastenperän maisemia. Pistetään yksi luontopätkä tähän väliin. Ei se mitään kaarna oo kuin tuohta. Joo, tuohta. Jaa, kato, kamerakin oli siirtynyt kätevästi tänne. Hehe. No niin, sitten kuvaushanskat pois kädestä. Ne ei ole nuotiohanskat, ne on kuvaushanskat. Kasaillaan pieniä puita tänne lomittain. Ja kun joku hiihtäisi tuo jäällä. Ei siellä kyllä lunta ollut. Niin. Sitten täältä mun salainen ainesosa täältä tämänkertaisesta retkilaukusta. No mun retkireppu on rikki, niin piti ottaa tämmönen toinen retkilaukku mukaan. Täällä tämmösiä sytykeruusuja niin sanotusti, eli munakennosta. Mun äiti ja isä tekee näitä aina. Joka vuosi on tehnyt, mutta nämä on niinku munakennoista revitty ja sitten ne on steariinia kaadettu siihen päälle. Ja mä en tiedä, onko siinä joku salainen ainesosa vielä lisäksi. Mutta. Katsotaan. Ja muuten. Itse asiassa. Rakkaas, onko tällä retkeilijällä tulta mukana? Ei muuten ollut. Väärä retkireppu. Olisinkohan mä piilottanut tänne johonkin kameraloukkuun. Pahan päivän varalle. Kyllä siellä vaan joku hiihtää tuolla järvellä. Mitäs täällä nyt on? Voi räkä. Täällä on korvatulppia ja vanha Hero-kamera. Hiihtäjällä tuskin on tulta mukana.
Katsotaan, näkyisikö täällä. Joskus täälläkin on tulitikut joku jättänyt. Lehtiä on. Sytykkeitä on, mutta mistä sais kipinän? Oi räkä. Nää. Näin sitä ihminen kyllä niinku huomaa, kuinka nopeasti sitä joutuu takaisin kivikaudelle, kun modernit hyödykkeet jää kotiin. No ei me anneta sen kaataa tätä retkeä silti. Tää on hyvä retki. Mä istun hetken tässä ja voisin syödä makkaran. Hyvähän se on kylmänäkin. Ai. Kai mä taidan kysästä tuolta hiihtäjältä. Hei, anteeksi! Anteeksi, hei! Moro! Moro! Terve! Eihän sulla sattuisi olemaan tulta mukana? Mikä? Eihän sulla ole tulta mukana? Tulta? Tulta? Se nuotioilla? Niin. Ei oo. Valitettavasti. Mä huomasin kanssa, että mä unohdin kotia. Aha. Se usein on siellä, mikä se on? Ei näyttänyt olevan tossa nyt yhtään tikkuja tai mitä. Oli se... Tulukset? Tulukset vai? Joo. Aha, tossa. Joo, se on, mutta... Niin. Joo, se kato. Se on vähän semmoista. Joo. No ei sen väliä, on hieno päivä muutenkin. Mä istuskelen tossa sitten ilman nuotioa. Joo, siellä on vähän se radiossa. Joo, niin on, mutta mä kävelin tosta jo, niin sai kyllä aurinkoa hyvin. Joo, se upea päivä on. On kyllä. Hyvä. Moro! Ei ollut hiihtäjällä tulta, mutta sanoi, että täällä on tulukset. Hei, kato, mikä täällä? Kato. Täällä oli tulitikkuaski. Oh my god. Mä lupaan teille, että tää ei ole mitenkään lavastettu tilanne. Oi. No niin, meillä on siis toivoa. Mihin mä jäin? Niin, mun salaiseen aseeseen. Elikkä sytytysruusut, mihin mä ne vaan hukkasin jo. Täällä. Mä oon ajatellut, että mä voisin tehdä semmoisen videon, kun mä oon tehnyt noita askarteluvideoita, niin mä voisin tehdä myös videon, jossa näytetään, miten tämmöisiä tehdään, koska ne on ihan ylivoimaisia. Ne on ihan ylivoimaisia. Toki tämmönen tuohikin on hyvä, mutta mä sanoisin, että tää on parempi. Nyt vaan jännitetään. Pitäkääs peukkuja, että täältä tikut toimii, ettei ole liian märkiä. Kato, meillä on tuli. Noin. Noin. Nuotiolla on myös tärkeää, että ei polteta itseä, eikä kavereita, eikä missään muualla kuin tämmöisellä nuotiopaikalla. Koska tuli on semmoinen elementti, että tulee äkkiä tosi kurja retki, jos sen kanssa pelleilee. Yes. Oi. Tää oli täydellistä. Pistetään se takaisin tonne jemmaan. Noin. Hyvä, pistetään lisää puuta. Päälle pikkukeppiä. Pikkukeppiä. Noi ruusut on siitä hyviä, että ne palaa tosi pitkään. Niin. Ja ne on sitä paitsi kierrätysmateriaalista.
Paitsi no joo, steariinia tarvii ostaa askartelukaupasta. Mutta munakennoja löytyy joka taloudesta lähes. Joo, nyt. Tää nuotion tuoksu. Noniin. Nyt voimme rauhoittua, vaikka ei tässä nyt ihan paniikkiin vielä jouduttukaan. Se on myös yksi tärkeä asia retkellä. Ymmärtää, että asiat ei mene niin kuin suunnittelee. Mutta silti täytyy pitää positiivinen mieli ja nautiskella. Oho. Kiitos sulle, jos sä katsot tätä videoa, joka piilotti ton tikkuaskin tuohon. Kiitos. Onhan tää nyt hienoa nuotiolla. Aurinko paistaa tuolta, mutta se on niin matalalla, että se jää noiden puitten taakse. Kyllä tähän nyt valoa tulee, ei tää nyt ihan pimeässä ole. Ja nuotiokin lähti yhdellä tikulla. Eikä tarvittu kuin yksi semmonen ruusu. Täällä taas linnut on hiljaa. Taikka ne on jossain muualla. Jotain pientä laulua kuuluu tuolla. Toivottavasti saadaan myös nuotion ääntä siihen teille. Tämä mikrofoni ottaa nuotion ääntä myös tosta. Kato just tätä. Mä voin paljastaa, että olikohan se jopa viimeinen Ikkunoita kesää video, mikä on tulossa nyt keväällä. Niin siinä ollaan nuotiolla ja siinä saadaan vähän nuotion räiskyntää. Se oli myös yksi viimeisiä videoita, mitä mä kävin kuvailemassa. Hyvin paukkuu. Ja olen tehnyt kyllä suunnitelmia ensi kesän kuvauksia varten. Eli kesällä kyllä kuvataan luontohommia. Se on ihan varma juttu. Ja olisi kiva saada teiltä palautetta, että minkä tyylisiä videoita halutaan. Hyvä. Nyt tuohon voisi jo laittaa, tässä oli vähän isompaakin puuta, niin se on selvästi syttynyt. Noin. Ja noista saa sitten jo makkaravalkea. Tässä on tämmönen, tässä on tässä laavulla tämmönen maakatto, niinku ruohokatto, että jos sitä katsoo tuolta toisesta suunnasta, niin sitä ei edes näe. Se sulautuu tuohon maastoon. Että älkää ihmetellä, jos joku tulee tuon mettän kautta tänne, niin sitä ei meinaa nähdä edes. Sitten puukko aina mukana retkellä. Vähän niin kuin ne tulitikut taikka sytkä. Aikamoinen mäntti. Mä teen sillain, tai oon jo monta vuotta tehnyt, että mä syön töissä kaikki lounaat niin kuin
kasvisruokaa tai lihatonta ruokaa, joskus kalaakin, haen kauppahallista jotain ja teen. Mutta tänään tulee poikkeus, koska en ole vielä koskaan maistanut hyvää makkaralla, niin kuin nuotiolla paistettavaa mitään vegenakkia tai vegemakkaraa. No, niiden rakenne on vaan huono. Hyvän nakkikastikkeen niistä kyllä saa, mutta tämä perinteinen makkara on kyllä semmonen, joka kuuluu meikäläisen grillihommiin. Ei me sitä vielä siihen laiteta, mutta laitetaan ne tuohon vähän lämmittelee. 2 makkaraa riittää. Mitäs muuta retkikassiin kuuluu? Aina herkkuja. No, ehkä niiden piti olla jälkiruoka, mutta no. Enpä saanut vielä kaveria tällekään retkelle, että kysäsin kyllä mun vanhempaa poikaa, että olisiko lähtenyt, mutta no sillä oli koulupäivä ja muutenkin sillain. Niin. No sit toisaalta kun mä kuvailen tässä samalla, niin ehkä se on kivempi, että mä lähden sit retkelle ilman kameraa jonkun toisen kanssa. Niin pystyy sitten keskittymään siihen semmoiseen sosiaaliseen puoleen. Tänne voisi tulla äitinkin kanssa. Mun äiti on kova kävelee. Niin nyt kun tuosta jäältä pääsee, niin se on helppo kävellä. Mutta kun nastat kenkiin sillekin ja lähtis käveleen tänne. Täytyypä katsoa. Järjestää sen. Mä muistan, kun pikkupoikana me asuttiin Lentävänniemessä silloin, kun mä olin ihan pieni. Niin me käytiin usein siellä Näsijärvellä sitten kävelemässä järvenjäällä. Just ne kevät aurinkoiset päivät järvenjäällä. Niin ihan mieletöntä. Aivan mieletöntä. Sitten kun me tultiin takaisin sieltä, niin mulla oli ihan naama ruskettunut. Muilla ei niinkään, mutta mä oon jotenkin aina ollut niin tumma, että aurinko on tarttunut hyvin. Nyt on koira jossain. Tästä olisi sitten, tästä jatkaisi tonne päin, tonne Valkeakoskelle päin, niin Taivalpirtille pääsis. Ei sinne ole tästä enää montaa kilometriä. Olisikohan joku 4 kilometriä tai jotain. Taivalpirtillä on myös noita retki- tai nuotiopaikkoja. Se on semmoinen retkikohde kanssa, missä on tullut käytyä monta kertaa. Ja semmoisena talvina, kun on lunta, niin sinne menee latu. Hyvin kumisee tuo jääkin välillä. Laitetaan tätä vähän tohon. Kyllä ne siinä lämpenee jo. No. Laitetaan sitä. Sytytysruusuja tonne ei tarvittu tosiaan kuin 1. Ai niin, ja mulla on ruokajuomakin täällä. Mä kattelin Yle Areenasta. Mun nuorempi poika tykkäsi ja se suositteli, että katsotaanko yhdessä sitä, mikä se oli se Peltsi ja Osmoko se oli, kun ne käy paljon retkellä. Niin katsottiin ne kaikki jaksot ja siinä se Peltsi sivisti, että kansallispuistoista yleisin roska, mitä löytyy, on tää
pillimehun muovi. Joten täytyypä olla tarkkana, ettei ainakaan multa jää semmoista. No. Mm-hmm. Terve! Moro! No niin, katsotaas. Kyllä sinä kävellä voi ihan hyvin. Niin. Joo. No niin, täällä tosiaan meidän makkarat nyt on siinä paistumassa. Ja toi on niin valosaa tuolla puolella, että mä en tiedä kuinka me voidaan sinne kuvata. Antaa nyt käydä kameran koko ajan, kun kerran tuntuu hyvin toimivan. Mun tarvii vaan aina pitää näitä silmällä näitä mikrofoneja, että jos vaan olisikin äänimies mukana tai ääninainen, niin joku tarkkaili sääntää, mutta jos loppuu mikrofonista akku, niin sitten vaan loppuu ääni. Kerran kävi sillä nyt tässä näillä videoilla, mutta onneksi ei ollut kuin pari minuuttia katkennut ääni. Joo. Kato, ne alkaa kyllä saamaan vähän väriä tossa. Okei, eli mitä kannattaa retkelle ottaa mukaan? Mitä ollaan opittu? Tulentekovälineet, jos meinaa tehdä tule. Puukko. Istuinalusta on myös hyvä. Tällä ei talvella varsinkin, niin joka paikka on märkä ja jos ei ole märkä, niin on ainakin kylmä. Ja nytkin on, lämpötila on, hirvetä ääntä pitää toi jää. Niin lämpötila on nyt joku ehkä nollassa. -1 oli varmaan aamulla, mutta kyllä toi aurinko varmaan lämmittää sen siihen nollan pintaan. En pistänyt hirveästi vaatetta päälle, kun tiesin, että mulla on tuossa tosi paljon kannettavaa. Niin. Ja ihan sopivasti onkin päällä nyt. Tuntuu ainakin siltä. Mutta se on myös tärkeää, että pukeutuu asianmukaisesti. Jos on liikaa vaatetta päällä, niin sitten tulee hiki. Tässä tuli kävelyä 3,9 kilometriä. Se oli kotoa asti. Jos tulee tänne kesällä metsän kautta, niin no varmaan 5 kilometriä tulee, kun joutuu vähän kiertämään. Mehän voitaisiin tässä sillä välin, kun nämä makkarat tuossa paistuu, niin katsella mitä tässä näkyy tässä lähellä. Mä näen ainakin pari juttua tästä, mitä mä voisin teille esitellä. Nää on yksi juttu, mitä mua on hämmästyttänyt ja ihastuttanut täällä Hervannan metsissä, että selkeästi joku tekee jotain tämmösiä taikakaluja ja pistää niitä tänne metsiin roikkuun. Ne on aika kivan näköisiä. Mun yksi kaveri sanoi, että nämä on jotain, oliko ne, että ne tuottaa onnea vai ajoko ne pahoja henkiä pois tai jotain vastaavaa. Mutta nämä on aika kivoja juttuja. Tuolla sitten aurinko paistaa. Siinä edessä on vähän tuommoista sumuverhoa. Edelleen se ei ole täällä mun nuotion savu. No niin, ja sitten tässä laavun takana on opasteita. Kuten näemme tästä. Siinä ei lue, siinä lukee Makkarajärvi ja Hervantajärvi. Kyllä tällä eri suuntiin pääsee. Tässä on jopa vähän rappusiakin tuossa. Toi on tosi
Ja se on nousu. Itse asiassa mä en muistanut edes, että täällä on rappusia. Et en tiedä, ne ei ole varmaan kauhean vanhoja rappusia. Kurkataan tältä puolta, miltä toi laavu näyttää, kun tulee täältä metsän puolelta, niin huomaatte, että se näyttää vaan tommoselta kummulta tuolla. Huvikumpu. No niin. Painellaan täältä vähän tulta. Lämmin on. Moro. Tää on tosi komea laavu, joo. Mä tosta joskus tullut se on aika jyrkkää mäkiä tossa. Oo, mutta siihen oli näköjään rappusia tehty niin, tohon. Rappusia. Niin. Mä kerran tulin yksi keväällä, just tämmönen jääkeli. Joo. Ja mun piti mennä pitkin mettiä Joo. tuohon lopuille asti sieltä. Joo. Siellä on aikamoinen nousu toi. On. Tää loppu. Joo, kyllä. Mutta mä ajattelin, miten tänne pääsee. Joo, siis talvellahan tänne kannattaa jäätä pitkin tulla. Joo, se on. Joo, mutta... Mä käyn hiihtämällä tässä silloin kun on tilaa. Okei, mä taidan mennä pikkusen viidahtelemaan. No niin, nautinnollisia hetkiä. Kiitos. Tämmöisiä kohtaamisia täällä luonnon keskellä. Ja meidän makkarat alkaa näyttää. Ai, makkarat ei näkynytkään tässä, mutta makkarat näyttää aika hyvältä tossa. Kyllä me nyt ruvetaan syömään. Mä taidan pistää ton kameran tonne vähän kauemmas taas. Tasan 2 tuntia ollaan nyt oltu reissussa. Eikä vielä ole päästy oikeastaan yhdellekään kuvauspaikalle. Mun pitää kyllä kääntää kamera tonne toiseen suuntaan kohta. Se näyttää niin hienolta. Siellä on aika nätti maisema kyllä. Oi. No niin, sitten mä siivoilen aina jälkiruokakarkit. Taas muutama karkki nyt. Naurattaa vieläkin toi tulitikku äsken. Nyt kamerat kasaa hetkeksi aikaa ja eteenpäin.
Olipas jyrkkä nousu tuolta laavulta tänne ylöspäin. Nyt ollaan siis täällä kalliolla, mitä dronesta kuvattiin. Ja kattokaa nyt kuinka upean näköistä täällä on. Vois melkein sanoa, että tää on jopa hienomman näköistä kuin kesällä. Kun kesällä kaikki on niin vihreitä. Mikään ei korostu sieltä oikein. Sieltä vihreyden seasta, mutta nyt täällä on kyllä oikein kivaa kontrastia. Siellä aika upeeta. Mutta toi oli tosiaan toi mäki tossa tonne laavulle niin aivan jäässä. Ja jos ei mulla olisi ollut näitä nastoja, niin olisi joutunut kiertämään jostain sieltä mettästä tosi kaukaa. Nyt ruvetaan tässä sitten etsiä. Meillä on täällä ainakin 2 kuvauspaikkaa. Katsotaan löydetäänkö kolmaskin. Me löydettiin tää 1 kuvauspaikka ainakin hienosti. Tää on tosi tämmönen tunnistettava paikka. Joo. Mutta upea paikka. Se on muurahaiskeko tässä tän kuolleen kelon juurella. Puu on kaatunut ja juuri noussut tuohon tuolla aika hauskasti. Se oli siitä aika helppo löytää. Tässä on upea maisema tonne järvelle. Jäästä kuuluu ääniä. Kovasti se kumisee. Tässä kun mä kesällä kävin kuvaamassa, niin mulla oli sellainen kirjakes. Mä koko kesän luin semmoista, mä en muista sen kirjailijan nimeä, se oli kiinalainen kirjailija. Mutta se oli niinku 3-body problem, eli 3 kappaleen ongelma. Ja siinä oli varmaan siis 3-osainen kirja ja siinä oli varmasti yli 1000 sivua. Mä monta kertaa kun mä kuvasin näitä videoita, niin pistin kameran päälle ja etin sitten läheltä jonkun paikan. Ja jos mä olin syönyt jo aamupalan tai muuta, niin sit mä lueskelin sitä kirjaa tässä lähellä vaan. Monesta paikasta tulee mieleen jotain tiettyjä kohtauksia siitä kirjasta just. No, kyllä täällä kelpaa. On kyllä huikean näköistä maisemaa. Tuossa ihan tuossa kameran takana, katsotaan jos mä kohta pistän kuvaan sitä pienen hetken. Aurinko paistaa nyt, lämmittää noita puun juuria, niin niistä oikein nousee höyryä, kun ne lämpenee.
Ai. Tässä on jyrkkä kallio heti alla, pitää olla varovainen. Täytyy muistaa, että liukastuminen ei ole ainoa tapa, miten voi metsässä kaatua. Vaikka onkin nastat kengissä, niin aina voi kompastua silti. Joo. Tässä mä halusin nyt kameran laittaakin tällä vähän eri lailla kuin miten se oli kesällä. Tai eri optiikalla, koska mä halusin, että näette tätä metsää enemmän. Tää on kyllä upean näköistä. Aivan mielettömän hieno, kun noi lumet sulaa tuolta ylempää ja sitten sulamisvedet jäätyy tähän kallioon vasten. On kyllä hienoa. Katsotaan miten mä turvallisesti pääsisin tuohon kameran näkökenttään. Noin. Joo.
Niin, nyt me lähdettiin taas liikkeelle. Seuraavasta kuvauspaikasta mulla ei olekaan kyllä mitään